Se on hello the boys and girls, sit mikä meininki. Tää on ihan hyvä. Mä tuin just tänne Tuusuan, a.k.a. Kellokoskes Skedeparkille. En oo kerran lämmittelee vielä, jalat on aika muissa tahmeessa, mut kyllähän ne tästä lähtee käyntiin sitten. Ja ei kai siinä sen kummempii. Otetaan jonkun vaiheessa sessarit täällä käyntiin ja näette samaa, millainen parkki tää on, jos te ette oo käynyt. Jes, mä näytän tän parkin teille läpi. Mä oon nyt tää päädyssä. Siellä on toinen pääty. Tää päädyssä tommoset pikku kaaret. Siellä sivussa on hänkäntynkää ledgeä. Kumpaa alaspäin. Ja siellä on kans tommonen A-frame raili, mihin pikkujantterit laittoi menee vähän settiin. Se on myös ledge. Tuo päädyssä sitten on tosiaan kaaret kummakin puolella. Siellä on vähän jyrkempi ditsi. Ja tässä on kans tämmönen ditsi, mikä lähtee tänne keskelle päin. Ja tossa on tommonen nyppylä. Siinä tuli kaikessa yksinkertaisuudessa parkki läpi. Jes, nyt koitetaan kuvas muutamat back-to-back-temput. Fronttirokit, A-frame reili sekä fiftarit siihen vielä. Tsekataan mitä tulee. Mulla on pikkuhomies sit siellä auttamassa kuvaamassa. Alright. Jes, se oli semmonen video tällä erää, vähän yhkäsempi. Ei oo puhti oikein tänään vääntää ja muutenkin soosessarit. Niin ne on tietysti vähän hankalia kuvaa. Mut näin tälläkin monen parkki on, jos jotain kiinnostaa mennä käymään siellä. Et ihan hauska tietysti käydä, kun on aikaisemmin käynyt. Mut ei toi kyllä ehkä semmonen parkki on, missä hirveen usein välttämättä haluaisin käydä. Mut kyllähän siellä nyt yhdet sessarit sai ineen. Ja näin poispäin. Mut ei kai siinä, mä jatkan matkaani tässä näin kohti kotia ja me nähdään seuraavassa videossa.